joskus kesällä tulee syötyä vähän mitä sattuu ja tuleepa siinä nautittuja muutama olutkin aina silloin tällä ja tuntuu, että pääsee vähän kesäiseen kondikseen. Joten syksyllä ennen jahtikautta onkin ihan hyvä tehdä vaikka seuraavanlaisia harjoitteita. Eli mulla on nyt tässä reppu, mihin mä oon laittanut tuonne ampumatukia ja tällaisia nilkkapainoja ja vähän hiekkasäkkiä. Saatu vähän ekstra painoa selkää, kun ei täällä pururalla kehtaa mitään kiväriäkään kanniskella. Tällä pääsee vähän tuntumaan ja on tässä sama myöskin hyvä vaikka sisään ajaa syksylle uusia vaelluskenkiä. Ja muutenkin pääsee metän keskelle ja ajatus juoksee kirkkaammin, kun pääsee tällaiseen kauniiseen maisemaan ja saa vähän happea. Ja mikä parasta tässä jutussa? No ensinnäkin totta kai täytyy muistaa juoda paljon vettä. Ja siksi toiseksi niin tätä hommaa ei tarvitse tehdä yksin. Voi ottaa mukaan vaikka perheen pienimmät. Vai mitä tyyppiä? Jaksaa. Sillä mitä paremmassa kunnossa on syksyllä, niin sitä enemmän myöskin nauttii niistä luontohetkistä siellä lintujen tai kalojen tai muiden perässä. Pokasahan soi. Jätkä siellä päässä hiellä leivän saada voi. Mettämiehet painoreppua selkää ja lenkkipolulle. Kesämakkarat sulaa paremmin ja ei tarvi joka kannonokkaan pysähtyä huokasemaan. Syksyn pohjakunto alkaa olla pikkuhiljaa jonkun tasoisessa kunnossa ja on aika laittaa vähän lisää leveliä kehiin, eli heitettiin selkään tommonen tytär, ja sieltä tuleekin pyöräilijöitä. Heitettiin tytär selkään ja lähdettiin metsään. Miten Mila pärjää siellä? Hyvä. Hyvä, onks kiva olla kyydissä? Onks isi hevonen? On. No niin, onks hyvä hevonen? On. Hyvä. Punainen hevonen, no varmaan kun puuskuttaa. Kyllä pikkuhiljaa mennään parempaa kohti. Erämiehen päiväkirja on tällä kertaa matkalla Savukoskelle. 16 tuntia istuttaessa tässä junassa ja takamus alkaa olla hellänä, mutta sain jonkun verran nukuttuakin. Nappaa hyvä ystävä mukaan tuosta Rovaniemelle ja jatketaan siitä autolla kohti Savukoskea. Tällä kertaa tarkoituksena olisi oppia laulamaan hirvien lailla, eli hirven kutsuminen. Mulla on hyvä opettaja siihen hommaan ja katsotaan päästäänkö testaamaan sitä ihan tosi paikan tulle seuraavan viikon aikana. Totta kai kanalitulvat on myös hankittu, joten niitäkin kyttäillään jossain vaiheessa. Savukosken tulppiossa ollaan katselemassa huomenna alkavia hirviä, joita on tarkoitus mennä kuttumaan. Haulikko ja kaksi panosta oli varulta mukana ja tähän kaveriin törmäsin tuolla rinteessä. Ammuin sitä sopivaan tyyliin kaksi kertaa, annoin sille vähän matkaa, mutta se vielä jäi tuohon oksalle ja kiväri oli onneksi matkassa. 20 zoomilla jokainen sydämenlyönti näkyy ruudussa ja ei mennyt tulla hommasta mitään, mutta onneksi maltoin mieleni ja löysi osuma on. Halkassut siiven tuosta keskeltä pari sulkaa poikki ja reikä on tuossa tosi hyvin vitaalialueella. Tämän pojan ensimmäinen mehto. Ehtä ukkomehto. Sanoo kuvailemattoman hyvää tunnelmaa tällä hetkellä. Otetaan avumetalle ja avuisännelle. Ja pieni hiljainen hetki. Sinua on odotettu tänä syksynä.
Ja ei voisi kauniimpaa paikkaa sattuakaan. Mä vähän aikaa panikissa etin sitä tuolta alhaalta, kun kuulin joku rastaa siiven repelyksiä ja palasin takaisin ylös, niin siinähän se lötkytti. On se hieno. Niin. Viimeistä kokonaista päivää viedään täällä Savukosken tulppiossa ja eilenhän meidän porukalla kävi tuuri ja saatiin kaato tehtyä ja kaikki meni oikein mukavasti. Saatiin kanneltua aika tolkun matkaa autolle ja
kutsuun sai tuo kaverin velipoika sen hoideltu. Nyt me kuitenkin nuoremman Marjalan kanssa lähdetään vielä tekemään oikein tolkku kävelyretkiä. Pysähdytään välillä vähän kutsumaan elukkaa. On ollut kyllä mielettömän hieno reissu täällä. On saatu ukkomehto, vähän teeriä ja hirvikin nuri. Mm. Kiitoksia kovasti. Tämä on ollut kyllä niin kuin enemmän kuin 100 jänistä. Kiitos. 1939 niin. Ja niin poispäin. Kyllä. Ja minä jatkan lauluharjoituksia tämän seuraavan talven yli ja sitten ensi syksyllä ollaan iskussa. Tässä jo kohta pitää sanoa, että kyllä oppilas on ohittanut mestarin. Hyvältä kuulostaa. Ei se vielä, kun saisi siihen semmoisen aidon vastauksen tuolta. Tai pääsisi edes kuulemaan oikein kunnolla, niin pääsisi vauhtiin tuossa hommassa, mutta aivan äärettömän mielenkiintoista. Ja aivan mielettömät maisemat. Ja syötuki on hyvin. Ja juotu on sille iisistä. Mm. Erämiehen päiväkirja, Savukoski. Kiitos.